tervetuloa Heikin ja Pasin peliliiteriin. Tervetuloa. Ja peliliiterissä pulistaan tänään siitä, mistä pelejä voi ostaa ja paljonko ne maksaa. Yes. Okei. Okay. No mitäs, jos me nyt puhutaan siitä, että mistä niitä voi ostaa, niin mikä se perinteisi tai mikä on perinteisin tapa hankkia? Perinteisin tapa hankkia pelejä on mennä pelikauppaan ja ostaa ne siellä. Kyllä. Eli kivijalkakaupat. Kivijalkakauppoja on edelleen olemassa ja niissä on vähän eroja. Eli on olemassa sellaisia isoja ketjuja, jotka on monikansallisia kivijalkakauppaketjuja. Niissä on monesti melko hyviäkin sellaisia tarjouskampanjoita, mitkä monesti ylittää valtiorajat ja näin poispäin. Joo. Mutta sitten osa kivijalkakauppoja ja pelin fyysisiä kopioita suosivista pelaajista yrittää välttää näitä monikansallisia kauppoja ja suosii taas sitten mieluummin paikallisia pienempiä pelikauppoja. Ja niitäkin on olemassa. Joo. Useimmiten, kun juttelee ihmisten kanssa pelien ostamista kivijalkakaupoista, niin tosi monet sanoo, että ostan mielellään fyysisen kopion, jotta voin lainata sitä kaverille, jotta voin laittaa sen hyllyyn osaksi kokoelmaa. Mä oon pari kertaa ostanut Marketista heräteostuksena peli. Joo, niissä on kans, joo. Mä oon kans kuullut, että myös semmosia niinku alelaareja. Joo. Niin niitä on Marketeissa enimmäkseen. Ja toki joissakin pelikaupoissakin on sellaisia alelaarista olevia pelejä, mihin digikaupat ei voi kopioida tai ei voi kilpailla, on se, että pelikaupoista saa fyysisiä kopioita, niin saa käytettyjä pelejä, mikä on taas sitten huomattavasti halvempaa kuin pelin ostaminen uutena. Mm-hmm. Ja kyllä niin kuin noin, mitkä, jos sä ostat kaupasta käytetyn pelin, niin nehän on kyllä sitten kaikki aina testattu, että kyllä, ne toimii. Ja sitten toisaalta taas sä voit viedä myös omat vanhat pelit, mitä sä et pelaa, niin sä voit viedä sinne kauppaan. Joo, ja siis tosiaan se paljon niistä saa vaihdossa, niin se riippuu hirveän paljon itse pelistä. Joo. Että voi olla, että saat hyvinkin vaihdossa, jos ne sattuu olemaan sellaisia pelejä, mitkä on kohtuu uusia, mitä ne kaupat etsii. Mm. Mutta sitten voi olla myös niin, että sä kiikutat sinne vinon pinon ja saat vaihtoarvoa niistä vitosen. Niin. Että se on... Niin, kannattaa aina kysyä niistä pelikaupoista. Kyllä. No, nyt oikeastaan, kun sä mainitsit tuossa digikaupat, niin jos joku nyt ihmettelee, että mitä ne digikaupat on, niin tässä tarkoitetaan nimenomaan niin kuin digitaalisia palveluita. Eli käytännössä katsoen semmoisia kauppoja, jotka toimii netissä. Eli ei siis kivijalkakauppoja, joissa voidaan tehdä ostoksia netissä ja he lähettää sitten niin kuin kirjeellä sen fyysisen kopion kotiin, vaan puhutaan tämmöisistä digikaupoista, josta se peli voidaan ladata netin kautta. Niin, eli se ostetaan siitä ainoastaan digitaalinen kopio. Kyllä. Eli sä saat sen pelin softan, mutta sä et saa mitään tavallaan niin kuin fyysistä kopioa siitä. Joo, ei ole mitään, mitä laittaa hyllyyn. Niin. Kyllä. Mutta sitten taas niin kuin digikaupat... Ne on tosi suosittuja tänä päivänä. Tietokoneille löytyy useampia eri digitaalisia kauppoja. Konsoleilla ja mobiilipuolella sitten toimii niin kuin nämä omat tietyt niin kuin alustakohtaiset kaupat. Joo. Että Android-laitteilla on oma Play-kauppaansa. Ja sitten iOS-laitteilla on sitten toi Apple Store. Ja sitten konsoleilla on niin kuin esimerkiksi Pleikkarilla on toi PSN, eli PlayStation Network. Ja sitten Microsoftin Xboxilla on sitten Live. Joo. Live, joka toimii sitten siellä niin kuin myös kauppapaikkana. Ja eikös Nintendollakin ole oma? Nintendolla on myös oma, mutta... Joo. Kaikkia pelejä ei nykyään enää saa ollenkaan fyysisenä kappaleena. Eli on pelejä, joista julkaistaan pelkästään digitaalisia versioita. Hmm. Ja sehän on silleen niin kuin pelijulkaisijalle ehkä vähän kustannustehokkaampi tapa, että niitä ei tarvitse painaa ja tehdä ja tuottaa niitä. Tarvitsee tehdä isoja volyymeja tuottaa niin. sitä fyysistä kopioa. Vaan, niin. Ja se on myös, toisaalta se on tuonut tälle alalle paljon myös sitten niinku tämmöisiä niinku pienempiä tahoja, semmoisia, joilla ei välttämättä ole sitä isoa julkaisukoneistoa siellä takana. Että heillä on myös sitten näiden tämmöisiä digitaalisten niinku markkinapaikkojen kautta, että he pystyvät myös sitten niinku näitä tuotteitaan markkinoimaan pelaajia. Eli pienkustanteet, pientuotannot, kyllä. Niin niillä on helpompi myydä digitaaliset kopioita pelistä. Kyllä. Ja sitten digitaaliset kaupat, ne myös kilpailee sillä hinnalla osittain. Et usein se digitaalinen kopio on jonkun verran halvempi. Ei aina, mutta usein se digitaalinen kopio on,
on halvempi kuin tuommoista kivijalkakauppasta ostettu fyysinen kopio. Joo. Ja sitten taas näissä digikaupoissa on yleensä sitten tämmöisiä niin kuin alennusmyyntejä. On niin kuin, et, joo, et siellä niin kuin on tämmöiset niin kuin kausittaiset alennusmyynnit, ja ne on yleensä todella hurjaa niissä digikaupoissa. Joo, niissä on, niissä on roimat alennukset, joo. Ja niitä on yleensä mun mielestä aina ainakin 2 vuodessa. Joo. Toinen on kesällä, ja toinen on ennen joulua. Joo, kyllä. Ja sitten on tietenkin niin kuin tämmöisiä kampanjoita voi olla silloin tällä. Mutta kaikki nämä digikaupat pitää niin kuin just sellainen, että on tämä kesäale ja sitten on se jouluale. Niin. Joo. Mm. No sitten okei, sanotaan, että mä haluaisin ostaa tota noin, niin, pelin. Joo. Paljon mä joudun maksamaan sitten? Se riippuu tosi paljon pelistä. Mä sanoisin, että pelien digikopiot, uusien pelien digikopiot, tuollaisten isompien, niin ne on siinä 50 mujakoilla. Mm-hmm. Voi olla, että ne on vähän halvempia, jos ne on pientuotantoja, silloin ne voi olla siinä 20-30 hujakoilla. Mutta sitten tarjouksessa saattaa olla, että sä saat ne alle 5:lla. Mm, kyllä. Ja kalleimmillaan sitten taas jotkut pelit, missä on massiivisen paljon lisäosia, missä on massiivisen paljon sisältöä. Jos sä haluat sen koko pelin, kaikki ne lisäosineen, niin se voi olla, että se menee useihin satoihin euroihin. Joo, kyllä. Tän se koko... Niin kuin kaikki sen pelin sisällä, mutta se on tosi paljon pelistä kiinni. No voiko ilman rahaa saada pelattavaa? Totta kai joo. On olemassa myös samanlainen, varsinkin mobiilipuolella, mutta on myös tuolla tietokone- ja konsolipuolella on olemassa pelejä, jotka on julkaistu niin sanotusti tämmöisellä kuin free-to-play-tapa. Miten se, eli peli on itsessään ilmainen ja sen pelin pelaaminen on ilmaista, mutta jos sä haluat siihen peliin jotakin kosmeettista hyötyä, hahmolle vaatteita, vähän niin kuin Fortniteissa on. Fortnitehän ei maksa mitään, mutta jos sä haluat Fortniteissa hahmolle varusteita, vaatteita, sä haluat vähän lisää tekemistä, ostaa sen Battle Passin ja jotakin muuta, ne sitten maksaa. Ja se on, että kyllä... Mutta sä pääst ilmaiseksi periaatteessa niin kokeilemaan sitä. Kyllä, ilmaiseksi pääsee kokeilemaan. Joo. Ja toki, jos haluaa ilmaiseksi kokeilla, niin kirjastothan on yksi paikka. Kirjastoista löytyy tosi paljon digipelien fyysisiä tallenteita. Ihan mistä tahansa lähikirjastosta voit kysästä, että minkälaisia pelejä teillä on. No sitten toisaalta tähän, että toki ollaan totuttu ajattelemaan, varsinkin vanhemmat tota pelikonsolisukupolvet ja tommoset, niin se oli niin kuin, että se peli oli sulla tai se ei ollut sulla. Mm. Se oli niin kuin sellainen on-off. Mutta nythän on sitten taas tullut niin kuin paljon tämmöisiä niin kuin esimerkiksi kuukausimaksullisia palveluita. Joo. Että tuodaan niin kuin esimerkiksi tämmöisiä... kirjastoja, valmiita pelikirjastoja, joihin pääsee kuukausimaksulla sisään samalla tavalla kuin Netflixi. Niin. Tai sitten voi ajatella, että noita free-to-play-pelejäkin on esimerkiksi sillä kuukausimaksullisella mallilla. Että voidaan maksaa joku tämmöinen kuukausittainen maksu ja sitten saadaan tietty määrä lisäsisältöä tai juttuja auki. Niin auki tietyksi niin. Aikaa. Niin. Maksat kuukausimaksua ja sillä kuukausimaksulla sulla on käytössä se koko niiden pelikatalogi. Joo. Sä voit asentaa ja poistaa niin monta peliä sieltä, kun sä sen kuukauden aikana ehdit kautta haluat. Joo. Mutta sitten kun se loppuu se sun maksama jäsenyysaika, niin sitten pelit ei enää käynnisty. Joo. Et sun, aivan. Niin. Joo. Ja sitten taas konsolipuolella PSN ja Live, niin ne tarjoaa sitten käyttäjilleen niin kuin aina muutaman maksuttoman pelin, jota voi pelata niin kauan, kun sulla se jäsenyys on voimassa. Niin kyllä. Humble Bundle. Joo, Humble Bundle, eli suomeksi nöyrä nyytti. Niin. Humble Bundle on siis tuolla netistä löytyvä hyväntekeväisyyssivusto, joka on siis pelikauppa. Se on hyväntekeväisyyspelikauppa. Joo. Ja siellä on koko ajan vaihtuvia tällaisia niin kuin niputettu semmoisiksi paketeiksi pelejä. Ja se, mikä siinä on hyvä juttu, niin on, että sä voit itse päättää, kuinka paljon rahaa menee sille Humble Bundlelle, kuinka paljon rahaa menee sille pelin tekijöille ja kuinka paljon rahaa menee siihen. Jokaisessa tällaisessa tarjouksessa on oma semmoinen hyväntekeväisyyskohde. Joo, niin se voi... joskus jopa saa niitä kohteita valita niin saa, erikseen, että mitkä kohteeseen haluaa antaa sitä rahaa. Kyllä. Mutta se on mun mielestä mahtavaa tosiaan, että sä pystyt itse päättämään se, että minkä verran menee minnekin. Mitä joskus lueskelin, en nyt muista suoraan niitä summia, mutta ne oli aika valtavia, että kuinka paljon sieltä lähtee rahaa ihan hyväntekeväisyyteen. Joo. No hei, mitäs tärppejä me heitettäisiin tähän tota noin... No, ehkä tarviksi voisi laittaa
mikä tahansa pelilaite sulla on, niin katsoa sieltä sen laitteen oma pelikauppa. Kyllä, joo, se on tärkeä. Jos on tietokone, niin sitten niitä pelikauppoja voi olla tosi monta. Joo, toi Humble Bundle, joo, se Good Old Games. Good Old Games, eli GOG.com ja sitten Steam. Ja EA:n Origini. Mitäs? No niitä on vaikka... Niitä on, ja, mutta niitä voi vaikka googlailla sitten. Ja Steam on, jos etsii sellaista niin kuin vähän vaihtoehtoisempaa pienkustannetta, pientuotetta, niin Steamista löytyy ehkä eniten. Ja sitten kannattaa katsoa, että mikä on se oma lähipelikauppa, mikä on se kivijalkaliike, mistä saa pelejä. Se voi olla, että se on marketti, se voi olla, että se on tämmöinen pelkästään niin kuin peleihin erikoistunut pelikauppa. Ja lisäksi vielä... Toki niin kuin oma lähikirjasto, niin. Mennä sieltä, tehdä tiedonhaku, katsoa, että mitä pelejä täällä on lainattavissa, mitä pelejä mä näistä ehkä haluaisin lainata. Ja jos käytetyt tai retrokama kiinnostaa, Facebookissa on paljon pelikirppiksi, retrokirppiksi, niitä löytyy netistä, tori.fi:stä, tai sitten ihan vaan menee kirpputorille, niin sieltä voi tehdä vaikka mitä. Joo, kyllä. Yes. Okei. Okay, mutta... Saatiin kiinni näin. Joo. Ting. Tämä oli tässä. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja yksi video vielä tällä kaudella tehdään. Yes.